Joo, tänään olisi tarkoituksena, että mä kuvaisin tällaisen My Week-videon taas kerran. Ja olin tuossa vähän aikaa sitten koulusta ja nyt mä oon menossa tonne keskustaan. Ja unohdin muuta sanoa sen, että tuolla on aivan törkein kylmä taas kerran. Ja mä olin tuossa vähän aikaa sitten viime viikon lopusta. Olin tuossa kipeänä ja sitten viikonlopunkin olin kipeänä, mutta elikkä täällä on oikeesti aivan törkein kylmä. Elikkä mä oon nyt menossa tonne kouluun ja mä oisin kyllä kuvannut timelapsia äsken tuolta rannasta päin, koska sieltä olisi oikeesti sanonut erittäin hyvää kuvamateriaalia, mutta ainoa, että mulla alkaa koulu. Elikkä tultiin nyt koulusta ja nyt ollaan varmaan menossa meille ja sen jälkeen hänen luokse pelaamaan. Kävin tossa äsken tuolla Coffee Housessa, suosittelen käymään, erittäin hyvää kahvia siellä. Jos ootte jyväskyläläisiä, niin käykää ihmeessä. Elikkä nyt mä tulin tänne himaan ja nyt mä varmaan on vähän aikaa täällä. Elikkä tultiin äsken meiltä ja kuvailin tuossa matkalla timelapsia. Ja itse asiassa tuli aika hyvää varmaan. Ja se on ehkä hyvä, kun pääsee niinku jälkityöstä sitä tekemään vielä. Niin nyt ollaan menossa tonne harjun päälle kuvailemaan timelapsia, koska nyt on auringonlasku ja siitä saisi varmaan sitten erittäin hyvää, mutta kuitenkin me mennään nyt sitten sinne päälle kuvailemaan timelapsia. Se erittäin hyvää timelapsia, kattokaa. Elikkä nyt mä tulin ton näkötornin päältä. Mä oon nyt menossa tonne keskustaan. Mä koitin laittaa tulle mun friendille viestiä, että missä päin se on. Niin se on taas lähdössä tonne himoon. Elikkä tänään oikeesti pitäis kuvaa varmaan se Snappi Q&A, niin pääsit senkin editoimaan. Elikkä nyt mä tulin tänne himoon ja nyt varmaan mä kuvailen ton Snappi Q&A ja sen jälkeen varmaan istun koneella ja sitten luen kokeisiin ja siinä varmaan tää päivä onkin. Mutta seuraava klippi sitten siitä, että kun mä kuvaan ton Snappi Q&A. Tänään olisi tarkoitus, että me kuvataan tällainen Snapchat Q&A. Elikkä nyt on toi Snappi Q&A kuvattu ja nytten varmaan mä alan lukea niihin kokeisiin ja editoimaan ehkä tätä videoa tai katsoa jonnekin muiden videoita, mutta sillä tavalla ja nähdään sitten huomisen puolella. Elikkä nyt mä oon menossa tonne keskustaan ja mun pitäisi olla tossa 9 keskustassa ja kello on vielä vähän yli, niin jotenkin musta tuntuu, että mä oon niinku aina myöhässä niinku jossain paikassa. Mutta se on niinku mun yksi huonoimmista tavoista. Mä oon menossa nyt siis keskustaan ja sinne Coffee Houseen uudestaan, koska siellä on erittäin hyvä kahvi. Elikkä onneksi ei haittaa, että mä oon myöhässä, koska se mun friendikin on myöhässä. Mutta me ollaan kuitenkin menossa nyt tonne alas, että katsotaan, ehkä saa hyvää timelapsia, ehkä ei. Ei täältä oikeesti saakaan mitään timelapsia. Yhden kerran sai, mutta nyt ei oo niin paljon liikennettä, että saisi hyvää. Muutenkin loppuu kohta aika kesken. Nyt mä pääsin vasta tuolta koulusta ja nyt mä oon varmaan menossa ehkä tonne himaan ja editoin tän videon. Elikkä nyt on jo itässä ilta ja nyt mä oon menossa tonne keskustaan, koska Rene ja joku toinen odottaa mua siellä. Ja nimittäin mulla olisi tänään tarkoituksena niin kun kuvailla yksi uusi video. Mutta nyt kuitenkin mä oon menossa tonne keskustaan, että kerkee tänään vielä kuvailla sen MP tästä. Ja sitten niinku tossa on toi lesnauha. Tosta ei johto ja tohon. Ikealta saa hyviä valoja ja halpaa ja helppoa. Pistorasiasta sähköä saa. Okei, tää kohta oli tässä. No niin, nähdään. Me ei osaa. Nyt ollaan menossa hakemaan sun pyörää ja sit ollaan menossa varmaan. Sä oot menossa himaan ja sitten mäkin oon menossa himaan ja vois lukea niihin kokeisiin, jotka sitten huomenna. Elikkä nyt mä oon menossa tänne kouluun ja mä äsken nukuin ihan oikeasti aika myöhään. Ja sen takia en mennytkään aikatunnelle, koska mun iPhonein akku oli kerennyt yön aikana loppumaan ja siinä oli mun herätys. Heräsin sitten 10, missä se ekan tunne, mut niin, sillä tavalla menee. Elikkä oikeesti nää on parhaimpia, siis kouluaikana käydä jossain kaupassa. Elikkä mä tulin nyt äsken koulusta ja nyt mä oon menossa tonne himaan ja varmaan nyt laitan sen mun Snappi Q&A:n ihan oikeesti
edittiin, niin sit varmaan vielä julkaisen sen tänään. Ja huomenna olisi tarkoituksena, että me varmaan käymään ehkä tuolla Tampereella. Juu, eli siis nyt olisi tarkoituksena, että mä lähden tonne Tampereelle. Ja mä varmaan ehkä käyn Ikeassa ja sitten jossain sillä uudessa tornihotellissa sillä päällä, ehkä toisen kerran, koska ensimmäisellä ei tule paljon kuvamateriaalia sieltä. Ja niin, katsotaan jos saisin jonkun timelapsen myöskin sieltä, mutta mennään nyt suoraan ehkä tuohon matka-timelapsiin, että mä oon menossa sinne. Eli siis mä tulin nyt tänne Tampereelle ja mä voisin ottaa tästä kohtaa hyvää timelapsia ja katsotaan minkälainen timelapse tulee. Oli äsken tuolla, mikä tää pyykki näkötornin päällä oli äsken ja tuli kyllä yllättävän hyviä kuvia sieltä. Mä oon varmaan menossa tonne Tampereen keskustaan kiertämään ja sen jälkeen Ikeaan. Juu, eli siis nyt mä oon menossa käymään tuolla tornihotellin päällä ja katsotaan minkälaiset maisemat siellä ja minkälaiset timelapsia sieltä saa. Juu, eli siis ainoa vaan nyt, että mun pitäis nyt suunnistaa sinne, mutta katsoin äsken, niin ei se kyllä kovin kaukana onneksi oo. Juu, eli siis se on niinku noin korkea. Ja nyt mä oon menossa sinne päälle. Kävin tuossa tornihotellin päällä äsken ja nyt mä oon täällä hississä ja se menee kovaa tahtia alaspäin. Mut nähdään kohta, mä oon Tampereen keskustassa ihan kohta. Käyn ostaa pari juttua sieltä. Juu, eli siis vihdoin ja viimein päästiin tätä Ikeasta pois ja mulla niinku tarttu tuonne uusi vitriini, johon mä voin laittaa noita kamerasälää ja sitten uusi työpöytä, koska mun entinen työpöytä eläni oma aikansa ja muutenkin vähän rikkinäinen, niin päätin nyt kerralla sitten uusia senkiä. Ostin kerralla uuden työpöydän ja nyt seuraavaksi on varmaan menossa tonne himaan. Juu, eli siis nyt mä oon menossa tonne himaan ja sitten varmaan kasaan ton pöydän ja vitriinin. Tämänkertainen video taitaa olla sitten tässä ja tykätkää videosta jos tykkäsitte ja tilatkaa kanava jos ette ole vielä tilannut. Ja somettehän näyttöön nyt